Mikäs lirpukka sieltä iski tuolla? Älä, älä, älä. Kehtaa. What you doing? What are you doing? No niin. Hei hei sitten. Oho! Noi. Mikäs pitu lirpukka tämä on? Ja onpa pieni. Hohohoho, ei vittu mikään. Vittu, tää tuli kaukoo, saatana mikä isku. Ai ai, kun oli komia. Ai ai, kun oli komia. Vähän uudestaan. Tule nyt. Minä näen kaukoo tuo jo. Näin kun tuli perästä. Tästä kertoo tänne lumpeisiin. Lumpeisiin. Pidä se siltä irti. Nyt ottihan se sieltä. Aikaisemmin tuossa jo vähän mallaa. No niin. Se pääsi itse irti. Siinä. No niin. Eiku vittu, jääkö se lumpeisiin, kun se ei. Aa, vittu. Iskipä se hiljaisesti. Tosi hiljaisesti iski.